Moi pitkästä aikaa. Tässä olisi mun rata-auto, eli BMW E36 M5-moottorilla, 6-vaihteisella vaihelaatikolla ja sitten siinä on iso perä. Ja sitten pysähtymisestä vastaa todella isot koottavat jarrut. Vanteet on 18 tuumoiset, että peittää koko vanteet. No etujarrut ja takana on nelimäntäiset satulat ja isot laikat. Että todellakin pysähtyy. Ja sitten pisteeni alusta kyseessä autossa on ja sähköhydraalinen tuo ohjaustehostin. Aluksi oli tarkoitus, että kostin tämän auton, että olisi lähtenyt ajamaan niin rallisprinttejä, mutta jota on radalle tehty, tuo kääntyvyys on aika huono. Se on niin rajoitettu sillä lailla, että se ei ole aikaan käännyä. Sitten jos on tiukkoja tuommoisia sikaneja ja muuta, niin se menisi perottamiseksi, niin ei lähdetty ajamaan sitten rallisprinttiä. Ja sitten en viittynyt muuttaa autoa tuohon, että olisi driftingiä mennyt ajaan tällä, ja sitten jota se etupalkkia eikä mitään, kaikki että se on putkirunkoa ja muuta. Niin sitten tuossa sulla on iso työ ruveta muokkaamaan noita vaisfäpejä ja muita tähän autoon, niin en viittinyt siihenkään mennä. Tätä todella tämä on radalle tehty ja hyvä siinä. Tämä on seissut taas pitkä aikaa ja piti nyt pikkusen vähän käydä herkistelemässä jarruja tuossa hallin ympäri.
todella hienosti toimii. Ja katsotaan, jos me saataisiin jostain kärry lainaa, että päästäisiin käymään Kemorallakin vetämään muutama nopea kierros. Että ei mitään, että ota kanava seurantaa ja käy vierailla meidän Facebook-sivuilla, että se on West Coast Rally Team. Okei, moi!